Iranin ylimmän johtajan Ayatollah Ali Khamenein ruumista on kuskattu K-kaupan tarroilla varustetulla kuorma-autolla. Videot ja kuvat hautajaissaattoista ovat herättäneet huomiota Suomessa. Uutistoimisto Reutersin kuvissa näkyy, kuinka Irakissa K-kaupan tarroilla varustetusta kylmäkuorma-autosta nostetaan alas Khamenein ruumisarkku. Sosiaalisessa mediassa on levinnyt useita videoita samasta kuorma-autosta. Sen kylissä näkyy runsaasti valkoisia K-kirjaimia oranssilla taustalla täsmälleen K-ryhmän visuaalisen ilmeen mukaisesti. K-ryhmän viestinnön Anne Pirisen mukaan heillä ei ole tietoa kuvissa ja videossa esiintyvästä ajoneuvosta. Kyseessä voi olla tilanne, jossa jokin kuljetuskumppaneista on jättänyt poistamatta meihin viittaavat teippaukset silloin, kun on myynyt kalustoa eteenpäin, Pirinen kertoo. Khamenein ruumista on kuljetettu tällä viikolla useissa kaupungeissa Iranissa ja Irakissa. Arkku on siirtynyt Teheranista Qomiin, sieltä lentäen Irakin Najafiin ja edelleen Karbalaan. Khamenei kuoli Yhdysvaltain ja Israelin ilmaiskuissa helmikuun lopussa ja hänen ruumiinsa on tiettävästi säilytetty kylmävarastossa ennen tämän viikon juhlallisuuksia.